No niin, mene vaan kulta. En tiedä, siellä on semmonen reitti. Mene vaan kulta. Joo. Ei me nyt vielä mennä sinne. Joo, sitten isokon. Ja. Joo. Älä mene liian kovaa. Noin, tänne päin kurvaat. Tänne päin kurvaat. Tänne päin. Tänne päin. Varo, nyt tässä on aika töyssy. Hyvä. Noniin. Kurvettelet vaan. Älä mene liian kovaa. Op, op, op. Ui. Noin. Käänny vähän tänne päin. Hyvä. Hyvä, hienosti menee. Tosi hienosti. Mahtavasti. Mitä? Ai se paremmin? Nenään. Joo. Hyvä, nyt voit mennä. Joo. Minua. Nyt sä voit mennä, kuule. Ei, älä liian kovaa mene. Auraa vähän. Hyvä. Ja kurvaat vähän. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Hyvä. Hienosti. Hienosti menee. Mahtavasti menee.